niskanen, niin kuin mukavaa ja on kiva. Oli ilo päästä mukaan yhdeksi Valion Akatemian kummiksi. Tämä on erittäin mieluinen ja tärkeä tehtävä mulle. On ihana päästä olemaan esikuvana innokkaille nuorille urheilijalupauksille. Tämä Valion Akatemia-leiri on parin päivän leirin 50 nuoren kanssa ja sellaista mukavaa yhdessä tekemistä ja riemua porukalla. Kaiken näköisiä urheilujuttuja. Pihaleikkejä justiin ja sauvakävelyä. Se antoi ihan hyviä noita esimerkkejä, että miten kannattaa niillä sauvoilla mennä. Ja nyt niin huomasi, että kyllä tällä niin kunnolla reenataan, että tuli hiki ja ihan kunnolla. Hyviä esikuvia ei ole koskaan liikaa. Mä muistan lapsuusvuosista, että ne esikuvat oli tärkeitä ja niitä oli monesta lajista. Ja ne antaa lapsille paljon ja iloinen, positiivinen asenne urheiluun niin kuin muihinkin juttuihin tässä elämässä, niin sellainen esikuva haluan olla lapsille. Todella hyvä kokemus, kun miettii, että mä oon vanhin täällä ja hauskaa on ollut ja hyvin niin kuin kuitenkin näiden nuorten kanssa tulee juttuun. Että todella mukavia, hyviä muistoja sieltä lapsuusaikojen leireistä on. Siellä oli paljon ihmisiä, lapsia ja muita, joita ei tuntenut niin kuin ollenkaan, mutta niin vaan muutaman päivän leiri teki kavereita ja tuttuja. Ja tosi kiva jutella ja vaihtaa kuulumisia ja tutustua ihmisiä. On tää tosi hienoa. Terveellinen ruokavali on tärkeä nuorelle urheilijalle. Sieltä nuorena ne kaikki tavat lähtee, niin pitää syödä hyvin ja terveellisesti, monipuolisesti ennen kaikkea. Että mun mielipide on, että herkkujakin sallitaan silloin tällöin, mutta pääasia, että se kokonaisuus on ennen kaikkea terveellinen.